Nyt sinä häivyt, etkä tule enää ikinä takaisin. Kalle, mä toivon, että tässä ei olisi käynyt näin. Jos sä arvostat mua yhtään, niin sä lopetat tämän paskajauhamisen nyt. Kuules nyt, Hanne! Meillä ei ole muita vaihtoehtoja. Törmäsin Mikiä, jos kysyin, että meillä on jotain juttua. Mä oon tehnyt päätöksen. Salatut elämät palaa tauolta maanantaina 23. tammikuuta MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.